Kiitoksia ja oikein hyvää alkuiltapäivää täältä Hulkontieltä ja tervetuloa tähän webinaarisarjaan. Tässä webinaarisarjassa päätoteuttajana on Palopäällystöliitto ja Pelastusopisto on sitten tässä yhteistyössä mukana nimenomaisesti asiantuntijapanoksella. Ja mehän ollaan vedetty yksi webinaarisarja näiden julkaisujen tiimoilta jo aikaisemmin. Tämä Rakennuspalon sammutusjulkaisuhan tuli joulukuussa 2022 ulos ja ruotsinkielinen versio sitten maaliskuussa 2023. Ja tuolloin tosiaan, kun pidettiin ne webinaarit, osallistujia oli yli 1000. Ja innostus ja vastaanotto oli kannustava. Ja me ollaan tietysti meillä kovasti iloissamme siitä vastaanotosta. Ja nythän tässä niin kuin toi päivän otsikko on, että sammutuspalojen sammutustaktiikka ja tekniikka murroksessa kuvastaa oikeastaan sitä, mikä on tämä webinaarisarjan yksi keskeinen tavoite. Eli saataisiin tämä uusi tieto, uudet toimintatavat jalkautettua osaksi sitä käytännön tehtävää tai käytännön toimintaa. Edellinen rakennuspalo-opus tuli 30 vuotta sitten ja sehän tarkoittaa sitä, että kymmeniä vuosia on toimittu tietyllä tavalla, silloisella parhaalla mahdollisella ymmärryksellä ja tietämyksellä rakennetuilla tavoilla ja nyt meillä on aika oppia uutta. Ja uuden oppiminen vaatii aina luopumista niistä vanhoista menetelmistä ja koska olemme kaikki ihmisiä, niin se ei ole helppoa. Se saattaa olla jopa tuskan paikka ja nyt tällä webinaarisarjalla yritetään tässä sitä tuskaa lievittää. Nämä, jotka on tutkintokoulutuksessa, niin nehän me saadaan heti näiden uusien asioiden äärelle, koska me pystytään välittömästi siirtämään tätä uutta tietoa sinne koulutukseen, mutta lähinnä enemmän sitten haastetta on siellä jo työelämässä olevilla ja pitkään siellä olleilla. Eli nyt haastan teitä vähän tässäkin mielessä, että olkaa avoimia ja miettikää sitä oman työn arvioinnin ja kehittämisen kannalta. Tosiasiahan on, että webinaarissa ei pystytä tyhjentävästi asiaa esittämään, vaan se vaatii myös sitten teiltä sitä, että paneudutte julkaisuihin oma-aloitteisesti ja niitä asioita viedään käytäntöön ja harjoitellaan. Ismo tuossa tosiaan kertoo sitten tarkemmin tästä julkaisusta ja näistä uusista asioista, mutta sen verran vielä haluan sanoa, että lähestykää asiaa myös työturvallisuuden näkökulmasta. Tässä me hyödynnetään tietoa, mitä on saatu tästä altistumisesta ja se on asia, joka kannattaa ja pitää ottaa vakavasti. Ja paitsi tämän altistumisen vähentämisen, niin uskallan väittää, että myös muuta vaaraa pystytään paremmin hallitsemaan näillä uusilla tekniikoilla ja tietenkin sitten kokonaisuus on tehokkaampaa ja turvallisempaa. Näin uskallan sanoa ja Ippe nyt sitten saa tässä jatkaa, että vaikka tätä minun näkemystäni sitten vahvistaa. Mutta mä toivotan kaikille oikein hyvää seminaaria ja olkaa tarkalla korvalla kuuntelemassa ja miettikää, että mitä siellä omassa työssä voisi tehdä sitten toisin näiden uusien oppien mukaisesti. Kiitoksia. Kiitoksia Mervi. Ja seuraava puheenvuoro on koulutusjohtaja Tomi Timosella, Palopäällystöliitto. Ole hyvä. Kiitoksia Jolle ja kiitos Merville. Mervi tyhjensi tuossa melkeinpä niin kuin pajatson sisältöjen osalta, mitä on tähän avaukseen ajateltu, mutta Palopäällystöliiton puolesta ennen kaikkea suuri kiitos Pelastusopistolle tiiviistä yhteistyössä tämän kuten monenkin muiden hankkeiden osalta. Ja suuri kiitos asiantuntijoille, jotka on ollut tätä koko asiaa edistämässä, että Pelastusopisto on käyttänyt tässä kentän asiantuntijuutta kiitettävästi hyödykseen ja se on mahtavaa yhteistoimintaa, mitä tälle alalle on sitä kautta saatu. Mehän on opiston kanssa yhteistyössä jo aikaisemmin näitä teemoja jalkautettu käytännön koulutuksessa, uusia sammutusmenetelmiä useamman vuoden ajan tuotu ja pilotoitu ja nyt se kaikki on saatu kirjoihin ja kansiin ja menetelmiksi niin kuin Mervi sanoi, on aika oppia uutta. Että toimialalla on ollut monesti vähän se piirre, että me on menty niin kuin jonkun ismin tai menetelmän perässä vahvasti yhteen suuntaan ja nyt ne kaikki meidän aikaisemmat opit on koottu yhteen kirjoihin ja kansiin ja saatu niin kuin hyviä työkaluja, otetaan ne innolla vastaan. Tämä hanke yhdistää hyvin osaamisen kehittämisen, innovaatiotoiminnan ja työturvallisuuden
parantamisen, niin kuin Mervi tuossa aikaisemmin sanoi, ja Palopäällystöliitto on ylpeä, että saa olla mukana viemässä työturvallisuuden ja tehokkaampien menetelmien käyttöönottoa myös tämän webinaarin muodossa. Älkää kuitenkaan kentällä unohtako sitten käytännön harjoitteiden merkitystä. Siinä on alueelliset koulutukset ja Pelastusopiston täydennyskoulutus avainasemassa, jotta nämä muuttuu sitten myös käytännön tekemiseksi siellä kentällä. Kiitoksia. Tervetuloa huikea lähes 350 osallistujaa tässä ensimmäisessä webinaarissa. Tämä on erittäin tehokas tapa viedä tätä asiaa eteenpäin. Ei muuta kuin hyvää seminaaria ja hyvää oikeastaan jaksoja kaikille. Kiitoksia Tomi. Ja tästä sitten pääsemmekin kätevästi tähän tämänkertaisen jakson pihviin. Eli yliopettaja Ismo Huttu, lava on sinun, ole hyvä. No niin. Terve vaan kaikille. Kuuluuko ääni ja näkyykö kuva? Erittäin hyvin kuuluu ja kuva näkyy, mutta esitys ei ole vielä päällä. Ei ollut tarkoituskaan vielä esittää, mutta tästä se lähtee. Mä laitan tuolta jaon päälle ja sitten jännitetään, että lähtikö dia-esitys näkymään sitten. Taisi lähteä. Hyvältä näyttää. Joo, juuri näin. Nyt mä en näe niitä teidän kysymyksiä, mutta Joel sitten sieltä tarvittaessa nostaa asioita esiin. Joo, tervetuloa tähän webinaarisarjaan ja tosiaan mun nimi on Ismo Huttu ja toimin yliopettajana täällä Pelastusopistolla. Palovisiikka ja sammutustekniikka on niitä aihealueita, mitä täällä olen opettanut ja opetan edelleenkin. Ja silleen mielenkiintoinen aihe tässä, kun tässä on nyt viime aikana tapahtunut tämän suhteen niin tämmöistä muutosta, niin kuin Mervi tässä toi esillekin. Ja tässä luentosarjassa, mitä nyt tässä aloituksessa on, niin tässä niin mä esittelen tätä aikaisempaa projektia, minkä jalkautus nyt niin tämä webinaarisarja niin on tarkoitus. Ja lisäksi sitten nostan joitakin asioita esille sammutustekniikan ja tuon taktiikan osa-alueelta. Eli mä en lievitä nyt sitä tuskaa, vaikka tuo rehtori siinä lupasi, mä ehkä lisään sitä tuskaa tässä näin, koska mä nostan näitä asioita esille ja sitten kyseenalaistan joitakin meidän vanhoja tai nykyisiä käytäntöjä. Ja haluan sillä tavalla motivoida sitten, että pistää vähän porukkaa ajattelemaan näitä asioita ja sitten näissä jatkovebinaareissa me saadaan sitten näihin parempia vastauksia sitten. Tämmöinen on ajatusmalli mulla tässä näin, eli tämmöinen katsaus tulee asiaa sitten liittyen tähän, mutta ensin haluan niin tätä edellistä projektia, mistä rehtori tuossa jo kertoikin, niin on tämä sammutustekniikka rakennus- ja liikennevälinepaloissa, niin tämmöinen hankehan meillä alkoi 2020 ja se kesti aika pitkään, johtuu sen takia, että siinä oli korona välissä ja korona-aikaan täällä opistolla ei voinut tehdä tämmöisiä testejä ja talonpolttoja ja muita sitten, koska ne esti tämän homman, mutta loppuviimein saatiin hanke loppuun ja sen tuotoksena saatiin 2 julkaisua. Toinen on rakennuspalon sammutusjulkaisu, tämän näköinen. Se on tämmöinen myös painettuna versiona, mutta tätä nyt ei ikävä kyllä ole painettuna opettajille ja muutamille yhteistyökumppaneille. Tätä ei nyt tällä hetkellä ole niin myynnissä erikseen, mutta netistä löytyy sitten tämä sähköinen versio. Näkyykö tämä muuten sen kameralle jo, kun mä en näe, niin kansikuva. Joo, kyllä näkyy hyvin. Hyvä, no niin. Hienoa. Mutta ne löytyy Opisto VV-sivulta ja sieltä niin molemmat löytyy vähän eri paikoista, eli tämä rakennuspalon sammutusjulkaisu löytyy tuosta, missä on oppimateriaalit, ja sitten tämä uudet energiamuodot liikennevälineissä ja energiavarastossa niin löytyy tutkimuksen alta. Eli sieltä löytyy nämä julkaisut. Ja vielä tästä projektista sen verran, että haluan nostaa esille tässä projektissa olleita tekijöitä. Kun katsotte listausta tuolla, kuinka iso joukko tätä porukkaa on ollut tekemässä
kirjoittamassa ja tuottamassa materiaalia ja tekemässä testejä ja kuvaamassa tätä, niin tämä on aika iso projekti ollut ja yllätti, koska oltiin tekemässä julkaisua, mutta itse asiassa tämä oli niin kuin aika iso savotta sitten. Tuossa on aikataulutusta, niin kuin näette tuossa aikataulutuksesta otettu tuommoinen pieni pätkä tapahtumia ja siellä näette niin kuin monennäköistä alipäällistökurssin palofysiikan mittauksia, talon polttoa, sähköautoakkupaloja, niiden sammuttamista, sähköautoakkupalojen toimintamallien testausta, videokuvauksia Keski-Uudenmaan pelastuslaitoksen kanssa, talonpoltto- ja pelastajakurssien kanssa 4 eri päivää siellä esimerkiksi. Ja tämmöisiä, että tähän on riittänyt paljon niin kuin, tekemistä. Ja kiitos tälle porukalle, jonka nimet on tuossa niin he on mahdollistanut tämän homman ja tehneet omalta osaltaan tässä ison panoksen, että mähän olen toiminut tässä niin kuin projektipäällikkönä sitten ja sieltä on tullut tämä asiantuntemus sitten tuolta näitä henkilöitä, jotka on mukana tässä näin. Ja nämä tulee tutuksi teille sitten tässä webinaarisarjassa, niin he tulevat esiintymään tässä ja kertomaan sitten omalta osaltaan sitten tässä sarjassa omia aihealueita. Eli tämän näköisiä on nämä meidän uudet julkaisut. Ja nostin lisäksi tuon savusukellusoppaan Ville Alakokon tekemä julkaisu 2021, niin se tukee erittäin voimakkaasti rakennuspalon sammutusjulkaisuja ja siellä on paljon asiaa, jotka ei liity pelkästään savusukeltamiseen, vaan työturvallisuuteen, altistumiseen ja varusteisiin. Eli tuo savusukellusopas siinä voisi olla oikeastaan vähän isompikin otsikko kuin pelkästään tuo savusukellus. Se on hyvin laaja ja siinä on paljon hyviä videoita. Kannattaa perehtyä siihenkin. Sekin löytyy sieltä opiston sivuilta. Ja tuossa on tuo uudet energiamuodot liikennevälineessä ja energiavarastossa. Tämä on Marko Hassisen käsiala tämä tutkimusjulkaisu, mutta sieltä opiston sivulta löytyy. Meillä on tietysti opistolla muitakin uusia julkaisuja, että tämä ei nyt ole pelkästään nämä, mutta koska nämä liittyy tähän aihealueeseen, että jos äkkiä nopeasti mainitsen tässä muutaman, mitä muistan, niin PEVAT-opas, esimerkiksi Sami Huovila on tehnyt ja tieliikennepelastaminen Juha Mäki, niin ne on tämmöisiä tässä ihan vuoden 2 sisällä tehtyjä opiston uusia julkaisuja, jotka on samalla formaatilla tehty ja ne löytyy sieltä opiston www-sivuilta. Eli sieltä löytyy näistäkin asioista tietoa sitten. Mutta sitten mennään varsinaisesti tähän rakennuspalon sammuttamiseen ja tässä on tämmöinen koontikuva tästä rakennuspalon sammuttamisen monimuodosta. Jos me ajatellaan tätä kokonaisuutta, niin tähän muodostuu monesta eri osa-alueista ja ainakin koulutuksessa niin minusta tuntuu, että ainakin itse olen unohtanut aina tämän kokonaisuuden ja keskittynyt tämmöiseen asiaan täältä, kun esimerkiksi, jos mä otan täältä, niin esimerkiksi sammutustekniikka, niin pelkästään sisäsammutustekniikka, ja tämä sisäsammutustekniikka tarkoittaa pienpisarasammutustekniikkaa, tsup-tsuppia, sitä perinteistä sammutustekniikkaa, niin onko meidän sammutustekniikka ja taktiikka ollut niin kuin tämä savusukeltaminen nyt sitten se synonyymi sille rakennuspalon sammuttamiselle. Et itselläni on sellainen kuva, että ainakin kouluttajan näkökulmasta niin ehkä painopistettä on ollut juuri tähän suuntaan, kun pitäisi miettiä enemmän tämmöistä kokonaisuutta, jossa on sitä sammutustaktiikan nelikenttämallia, niin kuin näette täällä. Siihen liittyy sitten sammutustekniikat erilaisilla malleilla, ei ole pelkästään se sisäsammutustekniikka, vaan kaikkea muutakin. Pelastustoiminnan johtamista, rakennuspalon tiedustelu ja rakenteellinen paloturvallisuus ja palotekniset laitteistot, osataanko käyttää ja hyödyntää niitä, onko meillä siihen valmiutta. Sitten työturvallisuuteen liittyen virtausreitit. Meillä työturvallisuus on hyvällä mallilla Suomessa. Palomiehille työtapaturmia ei ole juurikaan paljon sattunut, mutta maailmalla on esimerkkejä siitä, jossa virtausreitit ovat aiheuttaneet palokuolemia palomiehille.
No, palon kehittyminen, leviäminen rakennuksessa. Onko meillä niin, että keskitytään johonkin tiettyyn yhteen huoneosaan, miten se palo kehittyy? Sammuttamisen perusteet, no nämä ehkä on vahviten meillä perusteessa ollut jo tähänkin asti. Mutta halusin vain näyttää, että tämä kokonaisuus tässä ja oikeastaan tässä julkaisussa sitten on nämä sisällä täällä näin. Ja nämä kirjoittajat, jotka äsken tuossa mä mainitsin, niin he ovat omalta osaltaan sitten tuottaneet sisältöä tänne näistä pallukoista, mitä täällä niin on. No sitten muutama nosto esille. Sammutustaktiikan nelikenttämalli. En rupea käymään tässä tätä nelikenttämallia sen paremmin läpi, koska meillä on Pasi Paloluoma. Se tulee pitämään tästä perustavaa laatua olevan luennon. Pasilla on painavaa sanottavaa tästä asiasta. On Pasin kanssa aika paljon keskusteltu tähän sammutustekniikkaan ja taktiikkaan liittyvistä asioista. Kävin tässä muutamia asioita sähköpostissa tsekkaamassa tänä aamuna ja huomasin, että olemme keskustelleet ainakin yli 40 sähköpostin. Meillä on 40 sähköpostia ainakin, ja mä en jaksanut laskea niitä sitten vaan äkkiä silmäni, että aika paljon on niin keskusteltukin tästä asiasta näiden tekijöiden kanssa, mutta se, että osataanko nelikenttämallia hyödyntää käytännössä meillä, ja nythän tämä nelikenttämalli on tässä uudessa ministeriöohjeessa mainittu. Siellä lukee näitä palon sammutustaktiikaksi tulee valita sammutus- ja pelastustilanteeseen sopivin toimintamalli. Ja ne toimintamallit niin on tässä. Niin osataanko? Tämmöinen kysymys. Mä niin nostan täältä näitä asioita esille, en rupea tässä sen kummemmin käymään läpi näitä, koska asiantuntijat käy. Eli tämän puheenvuoron henki on tässä tämmöinen. Mä siirryn sitten jo seuraavaan. Sitten puhutaan historiasta vähän, pienpisarasammutustekniikka. Ja pienpisarasammutustekniikka tuli Suomeen lähes 30 vuotta sitten. Itse muistan tämän tosi hyvin, koska olin Vantaan pelastuslaitoksella, nykyisellä Keski-Uudenmaan pelastuslaitoksella töissä ja silloin 80-luvun alussa vielä opetettiin tämmöistä sammutustekniikkaa, joka perustui pelkästään tähän siihen, että tämmöisen epäsuoraan sammutustekniikkaan. Ja sitten uutena tuli sitten tämmöinen hyökkäävä pienpisarasammutustekniikka 80-luvun lopussa. Ja palomestari Raimo Silvander, eli tästä tuli semmoinen iso projekti oikein Suomessa, eli yksi palomestari kulki sitten pitkin Suomenmaata ja sisäpalosimulaattori kulki mukana ja hän sitten kävi palomiehelle kouluttamasta kädestä pitäen, miten homma toimii. Ja tässä on siltä ajalta oleva oppikirja, eli palokaasut ja lieskahdus. Silloin otettiin huomioon, että myös palokaasut, eli se musta savu voi syttyä ja miten se eliminoidaan ja päästiin sitten sisälle tuonne rakennukseen sammuttamaan. Ja tosiaan tämä oli todella tehokas uusi malli, jota sitten kokeiltiin ja ajettiin sisään, ja nythän se on tämä toimintamalli, mikä meillä on. Mutta onko se ollut sitten jopa niin hyvä, että meillä sitten tämä muu on kehitys jäänyt sitten kesken? Eli mä edelleenkin korostan sitä, että tuo sisäsammutustekniikka on meillä hyvin hallussa, se osataan tehdä työturvallisesti ja sitä ei pidä unohtaa, mutta onko myös muita toimintamalleja olemassa? Eli onko tämä hyökkäävä sisältösammuttamisen taktiikka ainut sammutustaktiikka, mihin aina pitäisi pyrkiä? Niin, sitä passaa kysyä. No sitten mennään eteenpäin. No sitten palon kehittymisen suhteen, niin siis sovelletaanko me se huonepalon kehittymisen teoriaa ja siihen liittyvä sammutustekniikkaa niin kaikkiin rakennuksiin ja rakennuksen osissa tapahtuviin sammutuksiin, niin
Kaikki on nähnyt video, jossa kynttilä laitetaan sohvalle ja sitten palo kehittyy, siitä tapahtuu palokaasujen kertyminen kattoon, laihojen palokaasujen leimahtaminen, sen jälkeen lieskahtaminen ja täyden palamisen vaihe. Mutta entä sitten koko rakennuksessa, miten se palo kehittyy, miten palo leviää, entä suuret laajat tilat? Eli niissä se ei sillä lailla ihan yksiselitteisesti mene, että meidän pitää niin kuin huomioida sekin, että on mun mielestä liian suppeasti niin kuin ajateltu sitä. Toi on ihan perustavaa laatua olevaa tietysti tietoa, mitä tuossa äsken kerroin, mutta se, että meidän pitäisi sitten niin kuin ymmärtää sitten, että mitä se tarkoittaa sitten joissakin muissa tiloissa ja koko rakennuksessa. No sitten sammutussuihkun käyttö. Kun meidän tämä pienpisarasammutustekniikka on ollut se pääsammutustekniikka rakennuspaloissa, niin Suomessa tämä sammutussuihkun käyttö on fokusoitunut lähinnä palokaasujen hallintaan sumusuihkulla, ja kun se on fokusoitunut siihen, niin sitten sammutussuihkua käytetään se sumusuihku, niin on se muoto, mitä käytetään sisäsammutuksessa totta kai, mutta myös ulkoapäin sammuttamisessa. Ja nyt niin kuin uusimmissa tutkimuksissa, mitä maailmalla on, niin tämä ei kaikissa tilanteissa ole palohallinnan kannalta ollenkaan edullista. Se voi olla jopa epäedullista. Eli se, että onko pienpisarasammutustekniikka ja se sumusuihku kaikissa tilanteissa paras suihkukäyttötekniikka, sitä kannattaa niin kuin miettiä. Entäs sitten tämä nykyinen sisäpalosimulaattorikoulutus? Onko se enää ajan tasalla? Me sisäpalosimulaattorikoulutuksessa painotetaan palokaasujen hallintaan, jäähdytellään, laimennetaan palokaasuja ja keskitytään siihen. Jääkö meiltä jotakin sen takia oppia saamatta, että me niin suppeasti sitä asiaa käsitellään siinä? Se on ihan hyvä, että on, mutta pitäisikö sitäkin koulutusta miettiä jotenkin uudestaan? Ja mä luulen, että osa on jo miettinyt näitä asioita ja on muuttanutkin, mutta mä haluan niin tässä tälleen nostaa näitä aika voimakkaasti esille, että saataisiin tämmöistä muutosta ja ajatusta tähän. Sitten mennään näihin sammutustekniikoihin. Niin ulkomailla näitä erilaisia sammutustekniikoita on tutkittu ja käytetty jo pitkään. Ja siellä on esimerkiksi muutama kuvan ottanut täältä Pasin luentomateriaalista ottanut. Siellä on Alankomaista niin tämmöinen herra Weveri on näitä asioita tutkinut, ja tässä on oikeastaan nelikenttämalli ja siihen liittyvät sammutustekniset toimenpiteet. Tämä kuva niin tässä näin, niin se kuvastaa tässä näin, että siellä esimerkiksi on tutkittu tätä taktista nelikenttämallia ja siihen liittyviä sammutustekniikoita täällä näiden sisällä, että aika syvällisesti ja paljon niin asioita tutkittu. USAssa myös on UL tutkii näitä asioita, ja tuolla on mä laittanut muutamia linkkejä luentoihin, jotka liittyy näihin. Sammutustuuletus yli- ja alipaineella, niitä on jo 80-luvulla ollut USAssa, eli PPV tunnetaan paremmin. Sitten on tullut tämä alipainetuuletus mukaan. Tämmöinen kuin siirtymäsammutustekniikka, monelle varmaan tuntematon juttu, mutta on hyödyllinen, sitä on käytetty tuolla muualla. Meilläkin sitä on täällä opiskelijat, alipäällistöopiskelijat tosi innokkaasti ottaneet mukaan harjoituksiin. Virtareittejä, niitä on tutkittu ja niistä on tehty kirjoja. Sitten on nämä UHPS, CAFS, sammutinleikkurit, pistosuihkuputket. Näitä myös on tutkittu. Mites meillä? Onko tutkittua tietoa Suomessa? Eli mä luulen, että meillä ollaan aika paljon niin kuin tyydytty siihen vanhaan sammutustekniikkaan ja mietitty, että se on hyvä, ja sitten on niin kuin jääty siihen, vaikka sitä muualla sitä tarjontaa ehkä on olemassa ollut. Ainakin itse olen sen huomannut tässä sitten, että vaikka olen noilla messuilla joskus käynyt aikaisemmin ulkomailla ja muuta, siellä on kaiken näköistä, niin se on jonkinnäköinen este ottaa uutta sieltä. Ei ihan usko aina sitten, mitä sieltä tarjotaan, mutta
Meidän pitäisi vaan sieltä sitten poimia ne meille sopivat systeemit sitten, mitkä meille sopii ja kokeilla niitä. Mutta siinäpä se justiin on, kun meidän pitäisi testata niitä, eikä siinä palotilanteessa niitä voi testata, vaan ne pitäisi testata jossain muualla. No sitten näitä käytännön kokeita, onhan niitä tehty meillekin, resurssit vaan ovat tosi pienet. Meillä on PSR-rahoittamia hankkeita, niitä on valtavan paljon ollut. Minulla on tuossa viimeinen slaidi, missä on muutamia semmoisia hankkeita, jotka liittyvät tähän rakennuspalon sammuttamiseen ja sammutustekniikkaan, mutta niistähän me on saatu tosi paljon. Mutta sitten haluan nostaa esille täällä alipäällystö- ja päällystötutkinnon testit ja raportit. Erityisesti alipäällystötutkinnon osalta olen itse niissä ollut mukana, koska palovyysikan opintojakso kuuluu mulle sitten siellä alipäällystötutkinnossa, ja he ovat tosi hyviä testejä tehnyt, ja mä kävin poimimassa tuosta ihan viimeisimpiä mittauksia ja raportteja, mitä he on tehnyt, ja täällä on valokuvia heidän hankkeistaan nyt ihan viime vuosilta, niin tästä voitte katsoa, niin kyllä meidän alipäällystöopiskelijat tällä hetkellä ovat ajanhermoilla ja tekevät erittäin hyviä mittauksia, eli ne raportit, mitä he tekevät ja testaavat tässä meidän harjoitusalueella, niin ovat tosi arvokkaita ollut, ja minä olen saanut vahvistusta niistä, koska heidän tekemät testaukset korreloi esimerkiksi näiden testausten kanssa, mitä täällä sitten on. Et sillä lailla ne vahvistaa sitä tietämystä. Eli tässä voi kiitokset esittää alipäällystökurssin opiskelijoille, jos siellä kuulolla olette, niin nämä on ollut arvokkaita juttuja, mitkä alipäällystökurssi 46-51 on tässä mun aikana tehnyt, ja 51 on talossa tällä hetkellä ja teki hyvät raportit viime syksynä näistä asioista. Mutta pitäisikö panostaa enemmän tutkimuksiin meillä täällä, ja nimenomaan tällaisiin käytännönläheisiin asioihin, jotka sitten vahvistaa meidän näitä käytäntöjä, ja ehkä jollakin tavalla muokkaa niistä, jos me ulkomailta otetaan jotain malleja, niin siihen, että miten se sitten toimii täällä meillä Suomessa meidän olosuhteissa, missä on pakkasta ja olosuhteet on vähän vaikeammat välillä. No sitten on sammuttajien työturvallisuus ja sisällä olijoiden selviytymismahdollisuudet. Tämä hyökkäävä ulkoa sammuttaminen altistaa vähemmän sammuttajia. Tätä asiaa on tutkittu, ja tässä esimerkiksi RISE-raportti. Tämä RISE-raportti kertoo sen, että esimerkiksi ennen savusukellusta, kun tehdään ulkoapäin tämmöinen hyökkäävä sammutustaktiikka pistosuihkuputkella tai kobrasammutinleikkurilla, esimerkiksi heidän testeissään tässä näin, niin palomiehet altistuu syöpävaarallisille aineille siellä savusukellustilanteessa huomattavasti vähemmän. Ja sitten tämmöinen yllätysjuttu täällä. Hyökkäävää ulkoa sammuttamisella voidaan vaikuttaa paloon niin, että vielä rakennuksilla olevilla ihmisillä olisi paremmat edellytykset säilyä hengissä. Tätäkin asiaa on testattu ja todistettu, mutta tämä nyt ei varmaan nyt tarkoita sitä suoraan, että jos ihmisiä täytyy pelastaa sisältä palavasta rakennuksesta, niin ensin aloitetaan ja keskitytään pelkästään siihen hyökkäävään ulkosammuttamiselle, vaan kyllähän ne pitää pyrkiä pelastamaan sieltä. Mutta tämmöisiä tutkimuksia on tehty, ja meidän alipäällystökurssin opiskelijoiden tekemät taas nämä tutkimukset korreloivat tämänkin asian kanssa, että kun me aloitetaan hyvissä ajoin ulkoapäin sammuttamisella nopeasti, tehdään ensi-isku, niin niissä sivutiloissa happipitoisuus ja happipitoisuus pysyy hyvänä ja tuo häkäpitoisuus ei nouse. Mutta jos me ei tehdä niitä toimenpiteitä, niin siinä käy just päinvastoin. Happipitoisuus laskee niissä sivutiloissa ja häkäpitoisuus nousee. Eli silloin elinmahdollisuudet huonot. Nämä on testattu. No pitäisikö näihin ulkoa sammuttamisen toimintamalleihin panostaa nykyistä enemmän? On kysymys, joka nousee tästä. Sitten oli nämä virtausreitit, joita tuossa jo puhun alussa. Onko meillä nämä virtausreitit työturvallisuuden näkökulmasta otettu, tai otetaanko ne huomioon vai
onko meillä niin hyvä tuuri käynyt sitten, että meillä ei ole työtapaturmia näiden osalta sattunut. Ehkä tämmöisiä tapaturmia sattunut, missä on palovammoja tullut ja muuta, mutta tämmöisiä vakavia kuolemantapauksia niin kuin maailmalla on käynyt näissä, kun palomiehet ovat joutuneet sille kuumalle puolelle. Eli virtausreitissä on kylmä osa ja kuuma osa. Ja sammuttajien pitäisi pyrkiä aina olemaan sillä kylmällä osalla. Jos joutuu sille kuumalle osalle, eli siitä, mistä ne palokaasut poistuu, kuumat palokaasut poistuu tai sille reitille, niin sitten voi käydä huonosti. Mutta tästä on tehty ihan tämmöinen kirjakin. Tuossa on herra Grimwood on tämmöinen, joka on paneutunut tämmöiseen asiaan ja kirjoittanut tästä, että meilläkin varmaan olisi hyvä huomioida siinä vaiheessa, kun rakennuspaloa sammutetaan ja mennään sinne rakennuspalon sisälle, mistä mennään sinne, ja sitten se, että avataanko ikkunoita, ovia jostakin. Jos me avataan ikkunoita ja ovia ja siellä on sammutuspari sisällä, niin saattaa olla, että pahimmassa tapauksessa käy niin, että ne sisällä olijat muuttuukin tai joutuukin yhtäkkiä sen kuumalle puolelle. Ja nyt mitä olen esimerkiksi alipäällistöopiskelijoiden kanssa keskustellut ja tunneilla näistä, niin kyllä siellä heillä on semmoista työelämässä kenties sattunut sitten, että on käynyt tämmöistä näin, että siellä on tapahtunut tämmöistä virtausreittien muuttumista, mutta siellä on niin kuin selvitty. Ei ole niin kuin sen pahempaa sattunut, mutta yksi huomioarvoinen asia, josta on tehty ihan kirjallisuuttakin löytyy. No, sammutussuihkun käytöstä oli jo tuossa oikeastaan jo, mutta tässä vielä lisää tästä. Täällä on tämmöinen kuin Lars Axelsson. Ja mun mielestä tämä Lars Axelsson on tulossa luennoimaan myös tähän webinaarisarjaan. Joel voi kertoa, onko näin vai ei. Joo, kyllä tästä on tarkoitus Lars saada tänne mukaan vielä päivämäärän vahvistamatta, mutta keväällä tai viimeistään syksyllä. Hyvä juttu. No tässä mun esityksessäni tuolla on linkki esimerkiksi siihen Axelssonin luentoon. En tiedä, minkälaisia se tulee pitämään täällä meille, mutta luulisin samoja aiheita. Mutta hän on ruotsalainen palomies, joka on opiskellut sitä pienpisarasammutustekniikkaa, ja sitten hän on opiskellut USAssa sitten lisää tätä asiaa vähän eri tavalla, ja on sitä mieltä, että sammutussuihkua ei osata käyttää välttämättä oikein. Eli sumusuihkulla me aiheutetaan sinne rakennukselle epäedullisia virtauksia, tai saatetaan aiheuttaa. Syötetään palamisilmaa lisää. Kaikki tietää, miten suihkuputkituuletus toimii. Eli kun me suihkuputki laitetaan lopuksi sen savusukelluksen lopuksi siihen ikkunalle tai ovelle ja tuuletetaan suihkuputkella, niin miettikää, te tiedätte sen efektin, kuinka kovasti sieltä tulee sitä savua ja muuta, että se on todella tehokas, mutta miettikää, kun te käännätte sen toisinpäin, niin siinähän aiheutetaan ihan valtavia virtauksia sinne rakennuspaloon. Eli siinä käy juuri näin, että niitä epäedullisia virtauksia tulee sinne. Pitäisikö meillä tuohon suihkuputken käyttötekniikkaan kiinnittää koulutuksessa enemmän huomiota? Itse olen sitä mieltä, että pitäisi, koska pelastajakoulutuksessa ei ehkä mun mielestä aikaisemmin ole ollut sillä tasolla, että me on niin kerrottu näistä asioista tarpeeksi paljon. Se suihkuputki vaan on ollut siellä sitten työkalu, mutta ei ehkä tarpeeksi paljon kerrottu sen ominaisuuksista sitten rakennuspalojen suhteen. Ja sitten toinen juttu, että ymmärretäänkö automaattiputken ja manuaaliputken erot käytännössä. Sitäkin on lisätty täällä meillä pelastusopistolla. Meillä on tämmöisiä valofysiikan tunneilla tämmöisiä mittauksia ja demoja, joissa katsotaan sitten, että miten nämä automaattiputket ja manuaaliputket eroavat käytännössä. Että mikä putki teillä siellä pelastuslaitoksella on käytössä sitten? Tunnetko putken, onko manuaali automaattiputki ja tunnetko, miten se putki toimii, koska niissä on suuri ero ihan samanlainen ero, kun ajetaan autolla, jossa on manuaalivaihteet, ja sitten ajetaan autolla, missä on automaattivaihteet. Kaikki tietää, että niissä on aika iso ero. Sama on tässä.
Sitten on nämä täydentävät sammutustekniikat. Nämä nyt on tullut sitten uusia juttuja. Ja nämä on niin tämmöistä, ne kuuluu oikeastaan tähän niin sammutustekniikkaan ja taktiikkaan nämä, että ne ei ole semmoisia erillisiä juttuja, että aikaisemmin puhuttiin vain täydentävistä sammutusmenetelmistä, mutta me voitaisiin niin puhua jatkossa täydentävistä sammutustekniikoista. Ne kuuluu tähän sammuttamiseen ihan samalla kuin se sisäsammuttaminen. Ja niin kuin mä äsken sanoin, että jos mennään sisälle sammuttamaan sinne rakennuspaloon, niin olisi hyvä, jos me käytettäisiin vaikka ensin tämmöistä ensi-iskua näillä menetelmillä, mitä tässäkin kuvassa nyt on. Ja osataanko me täydentäviä sammutustekniikoita hyödyntää ja ymmärretäänkö niitä toimintaperiaatteet, niin sitä voisi niin kysyä. Ymmärretäänkö, miten jauheen sammutusvaikutus siellä on ja ymmärretäänkö, miten heittosammuttimen sammutusvaikutus ja mitä se ei sammuta esimerkiksi. Ymmärretäänkö sen, että mitä pistosuihkuputkea pitää käyttää, mitä ei saa käyttää, ei kannata käyttää, miten porataan reikä seinään tai ikkunan pieleen, miten se asennetaan. Ja niin poispäin. No sitten haluan nostaa tässä esille noita meidän tutkimuksia, koska mä tuossa jo aikaisemmin sanoin, että pitäisikö olla tutkimuksia enemmän, pitäisi olla, koska nämä meidän, esimerkiksi tämä julkaisu, mikä meillä tässä tämä julkaisu on, niin tämä oikeastaan on tämmöisen 10 vuoden projekti. Eihän tässä silloin 2011 vielä tiennyt, että niin tästä tehdään mitään julkaisua, mutta jos me ajatellaan, että mistä tämä asia lähti liikkeelle esimerkiksi näistä täydentävistä sammutusmenetelmistä ja sitten päädyttiin tämmöisen kokonaisvaltaisen rakennuspalon sammutusjulkaisuun, niin Palopäällistöpäivillä tuolla 2011, niin siellä oli Arto Latvala piti luennon siellä ja provosoi kovasti porukkaa siellä näistä nykyisistä sammutustekniikoista ja viljeli ajatusta tämmöistä täydentävistä sammutusmenetelmistä, joilla sitten se pelastusryhmä nopeasti pääsee kiinni siihen paloon ja sitä kautta parempaan lopputulokseen. Ja sieltä sitten niin ruvettiin sitä asiaa pohtimaan ja miettimään sitten ja lopuksi lähdettiin tämmöisiä hankkeita viemään eteenpäin täällä. Niin täällä oli tämmöinen hanke täällä 2016-2017 täydentävistä sammutusmenetelmistä ja tästäkin löytyy raportti siellä opiston sivuilta. Kodinkonepalohankke oli tuossa liittyi ihan tähän samaan. Sitten tehtiin julkaisu ensitoimenpiteisiin kuuluvista selvityksistä ja näissä otettiin nimenomaan huomioon tämmöinen alkusammutustiedustelu esimerkiksi, että se otettiin käytäntöön ja 2018 asti alkaen pelastusopiston koulutukseen esimerkiksi on kuulunut alkusammutustiedustelu perusselvityksessä. Tuolla on sitten Tukesin muutamia tutkimuksia. Karolina on siellä ollut näitä touhuailemassa ja lähinnä alkusammutusvälineisiin ja liittyviin akkupaloihin ja sitä kautta ollaan saatu tietoisuutta myös siitä, että miten näissä sammutteet toimii. Sitten oli tämä varsinainen projekti, missä kasattiin sitten tätä tutkimustulosta ja ulkomaalaisia tutkimustuloksia yhteen, kirjoitettiin sitten tämä julkaisu ja nyt ollaan menossa tässä webinaarisarjassa. Tässä nyt puuttuu perustavaa laatua olevia muitakin tutkimushankkeita, esimerkiksi ne altistumistutkimukset kokonaan, niitä on tehty vuodesta 2004 asti pelastusopistolla ja 2006 vuodesta asti pelastusopistolla on biomonitorointi suoritettu kaikille opettajille, jotka osallistuvat savusukeltamiseen. Eli siitä asti 2006 vuodesta asti näihin päiviin me tehdään tätä samaa altistumisen seurantaa täällä näin, mutta niitä altistumistutkimuksia on erittäin paljon ollut tuossa 2004, 2006, 2012 ja 2013 ja sitten viimeisimmät on tuossa 2014 ja 2015 ja Juha Laitinen on niissä ollut sitten päätutkija. Ne voisi kyllä oikeastaan tänne lisätä tähän, koska niillä on iso merkitys sitten ollut tähän myös tässä meidän sammutustekniikan osalta, kun on pohdittu sitä palomiesten työturvallisuutta. Tämä oli minulla viimeinen esitys tässä näin. Ja. Kiitoksia. Lopetan tämän jaon tästä näin. Ollaan hyvin aikataulussa. Meillä on vielä tässä
hyvinkin 15 minuuttia aikaa keskustella näistä. Ei ole chattiin tullut yhtään kysymystä, mutta nyt jos ihmisillä herää kysymyksiä, niin kättä ylös ja sitten täältä jätän puheenvuoroja. Mulla on itsellä täällä herännyt muutamia juttuja mieleen ja voidaan aloittaa vaikka niistä. Ihan ensimmäisenä ajattelin tässä semmoista, että nyt kun on uusia menetelmiä ja niistä on kuitenkin vielä aika vähän kokemusta, niin tämmöinen päätöksenteon tueksi ja päätöksenteko vaativaa ja nopeaa pitää tehdä päätöksiä ja se vaatii harjoittelua, että me ymmärretään näitä, niin käykö nämä olemassa olevat simulaattorit näiden uusien taktiikoiden ja tekniikoiden ja välineiden harjoitteluun tai onko siellä tarvinnut kehittää jotakin uutta harjoittelupaikkaa liittyen? Tarkoititko pelastusopiston osalta vai? Joo, opistolla ja sitten jos jotakin uutta on tarvittu, niin siten, että ihmiset ehkä voisivat kehittää omia harjoituspaikkoja. No joo, nythän tietysti tuolla oli yksi innovaatio Pohjois-Karjalassa, josta olivat tehnyt tämmöisen kontin, missä oli tämmöinen edellä aikaansa, niin ne sai siitä palkinnonkin tuossa marraskuussa, niin näitä on paikallisesti kehitetty, että täällä on eräät pelastuslaitokset ollut erittäin hereillä tästä asiasta, että he on tehnyt tämmöisiä omia pienoissimulaattoreita. Pelastusopistolla meillä ei oikeastaan ole silleen, kun muutamien simulaattorin käyttötarkoitus on muuttunut aika paljon. Esimerkiksi meillä oli tämmöinen hirsitalosimulaattori, joka poltettiin loppuun nyt ennen joulua. Ja nyt siinä on uusi tullut tilalle ja nimenomaan tämä hirsitalon polttaminen, minkä takia se nyt palo ihan niin sillä lailla niin huono kunto, että sitä voi enää käyttää, niin johtui nimenomaan näin, että näissä täydentävissä sammutustekniikoissa se on erittäin hyvä simulaattori, missä sitä on paljon käytetty, ja se kuvastaa sitä, että kun tämä aihe on tullut käyttöön tutkinto-opetuksessa, niin se simulaattori käytettiin niin nopeasti loppuun, ja se näihin päiviin asti ollut tosi hyvässä kuosissa, vaan nyt kun tuli nämä uudet menetelmät, niin se oli tällainen paikka, missä oli hyvä näitä harjoitteita tehdä. Eli meidän oikeastaan nämä harjoituspaikat niin on ollut sen verran hyviä, että me on muokattu niitä, mutta niihin on tullut esimerkiksi tämmöisiä, että niihin on tullut seiniin laitettu tämmöisiä valmiita vaihettavia elementtejä, mihin porataan reikiä ja tämmöisiä, että me ei kokonaan sitä simulaattoria pilata, niin meidän harjoitusalueen työntekijät on muokannut näitä nykyisiä simulaattoreita näihin uusiin tarpeisiin. Että oli hyvä kysymys, Joel. Mä en edes sitä tajunnut, kun mä rupesin miettimään, että me on tehty aika paljon muutoksia nykyisiin simulaattoreihin. Mä en edes tajunnut sitä, kun mä rupesin nyt miettimään. Jatkuvasti tulee tarpeita, opettajat ilmoittaa, ja meidän harjoitusalueella on hyvät porukat, jotka sitten ryhtyy saman tien toimeen, ja ne käy sitten rälläköimässä jonnekin jonkun luukun ja laittamassa jonnekin jonkun elementin, jota sitten vaihdetaan, koska me ei voi rikkoa sitä simulaattoria sille, että me porataan sinne sitten kymmeniä, satoja reikiä sitten vuoden aikana. Joo, tämä olikin ihan hyvä kysymys sillä lailla. Joo, ja mukava kuulla, että kentällä on innovaatioita. Kuulin tuossa aamulla tänään, että Kainuussa on poltettu taloja, on harjoiteltu monia näitä menetelmiä siellä. Sitten ei muuta vielä näitä yleisöstä olevaa, mutta tämä seuraava juttu osoitetaan myös yleisölle, eli jos yleisöllä on tähän teemaan kokemuksia, niin sopii nostaa kättä ja vastata, mutta yhtä lailla myös sitten Ismolle. Onko kokemuksia nyt uusia sammutusmenetelmien käytöstä hälytystilanteissa? Onko tullut palautetta tai muuta, tai että niitä olisi edes harkittu? Niin nyt jos tähän löytyy muiltakin vastauksia, niin sopii vastata, ja Ismo voi vaikka aloittaa. No, jos siellä joku virittelee vielä vastausta, niin mä voin sillä lailla, että mulle on tullut palautetta tästä sähköpostilla ihan tullut, ja sitten on tullut palomestareita, jotka on havainnut tämmöistä toimintaa, että niin hyvässä kuin pahassakin. Eli siellä myös on, kun mennään alkusammutustiedusteluun, niin porukat on innostuneita siitä ollut, mutta sitten on vähän ollut semmoisia tilanteita, että on vähän sitä, että onko menty pikkusen liian tiukkoihin paikkoihin, tullut palautetta siitä, ja sen takia esimerkiksi uuteen ministeriöohjeeseen aika painokkaasti on laitettu siitä työturvallisuuteen liittyvää asiaa, mutta kyllä mulle tulee palautetta, silloin tulee aina näiltä entisiltä opiskelijoilta ja yhteistyökumppaneilta pelastuslaitokselta, kun ne on jotakin tehnyt, että kyllä, mutta ei ole mitään tämmöistä, en ole keräillyt mitään sen kuumemmista tietoa, mutta tämmöistä olettamusta mulla nyt siinä on, mutta nyt on kuulijakunta siellä, niin jos jollakin on, niin
sehän olisi ihan hyvä kuulla, jos on tämmöistä ollut. Joo, Keijo, ole hyvä. No niin, hyvää päivää ja kiitos Ipelle hyvästä esityksestä. Etelä-Pohjanmaalla on ainakin ollut useampikin, missä on sammutussauvaa käytetty, eli rivitalo ullakkopalo, niin se saatiin sammutettua sen asunnon osalle, rajoitettua sillä. Ja sitten omakotitaloissa on ihan samaten käytetty näitä sekä sammutussauvaa että sitten sammutustuuletusputkea. Ja on myös jotain turverekkoja, niin niitä on sauvalla sammutettu, eli silloin on saatu paremmin se kytevät pesäkkeet siellä alustassa sammumaan kuin sammutussuihkulla. Kyllä näitä on käytetty tositilanteissakin ja aika paljon noissa harjoituksissa sitten talon poltoissa varsinkin, niin mitä tuossa oli puhetta, niin varmaan joudutaan niin kuin harjoitusaluetta miettimään, että minkä tyyppistä. Nyt on aika pitkälle sitä sisäpalo- ja hyökkäyskontin osalta, mutta näitä vaihtoehtoisia menetelmiä ei pysty siellä harjoittelemaan, että se on enemmän sitten nämä talon poltot. Eli sillä lailla varmasti ainakin me joudutaan sitä miettimään, että miten me omaa harjoitusaluetta kehitetään, että saadaan jalkautettua tätä eteenpäin. Kiitos. Kiitoksia Keijo. Ja Ville on kommentoinut tänne chattiin, että siirtymäsammutustekniikan harjoittelu edellyttää, että simulaattorin sisäkatossa tulee olla tasainen ja kova pinta. Esimerkiksi peruskontin aaltomainen teräsprofiili toimii huonosti tekniikan toteuttamisessa. Kiitos Ville tästä. Ja sitten meillä onko vielä muita kommentteja? Tässä vaiheessa ei ole muita kommentteja. Sopii myös kommentoida tässä myöhemmin. Sitten minulla on vielä täällä kolmas kysymys. Kuulin tässä hiljattain, että näistä on myös kursseja näistä sammutusmenetelmistä, niin miten teillä kursseilla on väki löytänyt ja onko niistä muuta kerrottavaa? Joo, Pelastusopistohan järjestää 2 kertaa vuodessa. Tähän mennessä on järjestänyt tämmöisen kurssin. Se kurssin nimi on ollut viime aikoina uudet sammutustekniikat ja sitten mä hoksasin tuossa kun oli viime kurssilla, oliko joku opiskelija ekapäivänä kysyi, että milloin teillä on ne täydentävät, se kurssi, missä on näitä täydentäviä sammutustekniikoita, niin sitten mä tajusin vasta, että hän oli tullut kurssille opiskelemaan jotain muuta kuin näitä täydentäviäkin sammutustekniikoita. Me muutettiin nimi sinne, että uudet sammutustekniikat ja sitten täydentävät. Tämä uudet sen takia, koska täällä on tätä sammutustuuletusta yli- ja alipaineelta, ei ole pelkästään näitä, mitä ihmiset ymmärtää niin kuin täydentävillä sammutustekniikoilla, niin se nimi muutettiin, mutta se siitä nimenmuutoksesta, mutta meillä on 2 kertaa vuodessa ollut, mutta nyt sitten on kerran vuodessa sitten, meillä on pelastajalisäystä tässä odotellaan, niin sen takia on täydennyskoulutusta nyt sitten priorisoitu sitä silleen sitten tutkintokoulutukseen, että täydennyskoulutusta on katsottu, että aina aihealueesta pyritään pitämään ainoastaan 1. Tietysti jos sitä tarvetta nyt ihan valtavasti tulee, niin kyllähän siihen voisi muutoksen tehdä, mutta syksyisin on näistä tämmöinen kurssi ja kyllä joka kurssi on pidetty ja ihmisiä on tullut sinne, että ihan käytännön harjoitteita on se kurssi sitten. Ihan näitä asioita justiin, mitä esimerkiksi Keijo tuossa äsken sanoi, niin harjoitusalueella. Kyllä. Chatissa muutama kommentti. On käytetty kapsisammutusta 12 vuodesta lähtien ja sitten altistusten seurantaan on kommentoitu, että on erittäin tärkeä työturvallisuuden ja yleisen terveyden näkökulmasta. Ja HVA-toiminta on sitten vähän kommentoitu siinä. Tuleeko yleisöltä tässä vaiheessa muita kysymyksiä? Ellei tule, niin kiitän Ippeä tästä erittäin hyvästä introjaksosta. Toivottavasti herätti mielenkiintoa teillä yleisössä ja sitten tässä on nyt näkyisellä seuraavien jaksojen ohjelma. Varmaankin näkyy sinne ja seuraavaksi käsitellään vähän tämmöistä päätöksentekoa, rakennuspalvelu- ja pelastustoiminnan johtaminen ja tiedustelu ja silloin puhuu Mika Smura ja Ville Alakokko Pelastusopistolta.
Sitten tämä tietenkin on Palosuojelurahaston tukemaa toimintaa, rahoittamaa toimintaa tämä webinaarisarja Pelastusopisto ja Suomen Palopäällystöliitto yhteistyössä tekee. Kaikkien jaksojen tiedot löytyy sppl.fi/sammutustekniikat. Sinne tulee osallistumislinkit, sinne tulee nauhoitteet ja muut sitten jälkeenpäin katsottavaksi. Ja mikäli teillä on jotakin palautetta, niin palautteeseen pääsee joko tuolta nettisivulta linkin kautta tai suoraan lyhytosoitteella bit.ly/sammutuspalaute, niin sieltä sitten toivotaan, että palautetta meille annetaan sekä positiivista että kehitettävää, että risutkin kelpaa. Kaikki palaute on tervetullutta. Ja kysymys oli vielä, että tuleeko jaksot nähtäville jälkikäteen, niin kyllä tulee tälle kyseiselle nettisivulle. Kiitoksia kaikille esiintyjille ja mukavaa päivänjatkoa kaikille. Seuraavan kertaan, moikka moi!